3 treenipäivää nyt Saaren Enduro-reiteillä takana. Millainen fiilis? Fiilikset on tosi hyvät. Paljon on kulkenut ja päivät on mennyt nopeasti ja pitkiä päiviä. Millaisia pätkiä täällä on ollut? Siis kaikki reitit on todella mahtavia. Mieleeni on toi Kärlan kangas, että siellä on jouheita ja nopeita baanaa ja hienoa hiekkamattia. Sääkin on suosinut. Joo, se on ollut hyvä. Tänään sunnuntaina oli plus 20 ja päivällä tuossa. Koko päivän on ollut hyvä ja viikko ollut. Tässä ollaan ajettu 3 päivää, niin on ollut se. Mitäs putsareita joutunut vaihtamaan? No siis joo, tuossa noin kerran pari päivässä on saanut laittaa uutta putsaria, että uusi peli pysyy kondiksessa ja saa happea ja laulaakin. Ollut pitkiä päiviä, paljon sun tuli ajaa? No joo, päivät on ollut pitkiä, että ollaan kuvattu kaikkea ja tehty paljon duunia ja nyt on tullut noin suunnilleen 7 tuntia. Joo, mites sulla on nyt Päitsin jälkeen, niin vaihteeksi nelari alla? Joo, nyt vaihdettiin kesäkaudella nelari ja 3,5 CXCF toimii todella mahtavasti. Kiitos kuuluu Race Prolle, herkkä. Pyörä on mahtavaa ajaa ja Homsermi on tehnyt hienot iskarit ja peli toimii ja on turvallinen laske. Mites sitten loppukausi? Ajetaan Enduro SM-sarja, Cross Country SM-sarja, MX1 SM-sarja osa niistä kilpailuista ja sitten Heinolan ja Ruotsi MM-osan kilpailut. Ja tulostavoitteena nyt on, että Suomen mestaruus Cross Countrysta ja Endurosta ja pisteelle kun pääsee MX1 SM-sarjassa on ihan hienoa. MM:iin hyvät tulokset on hyvät näytöt sitten vuodelta 2015 kun lähtee jatkoon. Joo, kiitoksia haastattelusta. Saaren isäntä Antti Laine, kerrotko vähän Saaren Enduron historiasta? Tämä on sellaisen muutaman hyvän kaverin ideasta lähtenyt koko keissi. Ollaan yhdistetty siihen paikalliset crossiklubi ja sitten muutama hyvä tuttava, ketkä omistaa paljon täältä maita, niin mitkä mahdollistaa tämän koko homman. Me ollaan nyt tuossa Kuressaaressa ja aurinko paistaa, niin kerrotko vähän tästä Kuressaaresta, että missä tämä sijaitsee? Kuressaari on sellaisen saaren kuin Saarenmaa on ainoa ja pääkaupunki. Saarenmaa on Itämeren suurin saari ja noin 2,5 tunnin ajomatkan päässä Tallinnasta. Mä kuulin sellaisen jutun, että on puhuttu, että tämä on virolaista Ibiza. Täällä on vissiin muutakin tekemistä kuin ajaa vaan enduroa. Kyllä. Täällä on
100 kilometriä luonnonbiitsiä, yli 10 kylpylää, useita hyviä yökerhoja, todella hyviä ruokaravintoloita, sekä golfkenttä ja myöskin lentokenttä. Täällä vissiin voi tehdä ihan urheilua Lahdesta laataan. Joo, erittäin hyvät urheilumahdollisuudet ihan joka osaston hommaa. Ja on ymmärretty, että löytyy ihan koko perheellekin jotakin tekemistä. Mites noille paremmille puoliskoille? Naisille löytyy tietenkin hyvää shoppailua, edullista ja useita kylpylöitä ja erittäin edulliset taudenhoitopalvelut. Miten sitten, jos tänne tullaan, niin tuo majoituspuoli, millaista majoitusta on tarjolla? No saarenenro.fi kautta löytyy Merenrantatalon pääty, mitä vuokrataan, ja sitten erittäin enro-ystävällinen hotelli, missä on kaikki kamojen kuljetukset ja pyörähuollot ja pesut. Ja vielä toistatko, että mistä löytyy lisää infoa? saarenenro.fi